Kypärä päässä lähti laika kohti ikuisuutta. Ja nyt on koiratähti keskellä avaruutta. Mikä on elämän tarkoitus? Ja tää seuraava kysymys tulee Ristokoiralle. Minkä genre oikein sijoittaisitte runonne? Ovatko ne enemmänkin niinku nonsensee kuin vakavasti otettavaa aikuislyrikkaa? Minun isäntäni on mies. Silti en pelkää häntä. En hänen ääntään enkä kättään. Kunnioitan hänen raskasta, kaiken peittävää hiljaisuuttaan. Mitä? Huomenna? Onko se pakko jo huomenna? Vaikka mä osaisin täydellistä koiran kieltä, mä en saisi sua ikinä ymmärtämään, mitä on ilkeys tai penseys. Mitä koira voisi tietää elämästä ja sen tarkoituksesta? Enemmän kuin arvaattekaan. Koira saa ikävöidä isäntäänsä koko elämänsä. Mutta ihmisen pitää tulla järkeensä. Miksi?